Samuelin kirja 8.35, joka minut löytää elämän, hänen Herra ottaa suosionsa ja tekee haaveensa näkisi tästä asiasta. Haluan kertoa kahteen kertaan. Se, joka antaa Jumalan puuttua elämäänsä, elää täyttä elämää monien täyttämättömin toiveiden keskellä. Se, joka antaa Jumalan puuttua elämänsä, elää täyttä elämää monien täyttämättömien toiveenkin keskellä. Meillä on Jumala, joka antaa voiman kaikkeen. Ja Herra, puuttana on tässä tilassa. Ja nyt ensimmäiset solisit alkaa laulamaan, eli te ja minäkin saan laulaa tässä yhteislaulun numero 5, ja se viikko tulee loppumaan.
Grande on meidän perheen lempilaulu. Ja teillä mä oon täällä varmaan kertonutkin sen tarinan jo, kun tuo meidän 5-vuotias Iida oli äitin masussa vielä, että tätä kotona joskus minä lauloin ja Maria soitti pianoa. Sillä vatsassa hirveästi Iida rupesi potkimaan. Sitten kun hän syntyi ja oli siinä lattialla, niin myöskin kun tämä laulu tuli, aina silloin myöskin alkoi tämä hirveä jammaaminen siinä lattialla sitten. Tämän laulun tästä on tullut meidän perheen lempilaulu. Tämä on yleisön pyynnöstä, yleisöstä tullut toive tähän lauluun ja mielelläni tämä toive kyllä toteutuu. Ja tosiaan mä haluan kiittää erityisesti vielä niitä perheitä, jotka on kutsunut meitä kotiinsa vieraiksi ja myöskin kaikkia teitä seurakuntalaisia. Olette pitäneet meitä täällä tosi hyvänä. Hyvillä mielin saadaan olla ja hyviä uutisia ja terveisiä viedä Suomeen täällä. Kiitos teille kaikille tosi paljon. Ja Kimmo suostui säästämään mua, niin tarvitsee kovin paljon taustanauhoja käyttää. Toki seuraava laulu tulee taustanauhoilta ja siihen tulee pieni yllätys, mutta siitä tämän laulun jälkeen lisää. Sä olet Jeesus kallein arvo. Sanoit tästä laulusta joskus muutaman sanan, jossa tuliko yllätyksiä? Joo.
kaikki muukin. Tota niin. Tästä laulusta sen verran, että ainakin mulla itsellä henkilökohtaisesti elämässä joskus sellaisia vaiheita, että tuntuu, että on hirveästi kysymyksiä Jumalaa puoleen ja aina niitä vastauksia ei heti tuu hätäisenä ihmisenä olla, että pitäisi tulla heti. Niin miettiä, missä se Jumala oot, että mä olisin nyt tarvinnut tähän kohtaan jotakin apua, niin huomaakin jälkikäteen, että tosiaan ne yhdet jalanjäljet on jäänyt vaan siihen hiekkaan. Eli Jumala on kantanut kuitenkin ne vaikeidenkin aikojen läpi ja asioiden läpi, että tekee mielessä, että Jumala on aina meidän kanssa, oli sitten mikä tilanne tahansa. Yhdessä tai kahden jäljet. Kuunnelkaa näitä sanoja tarkkaan. Yksinäisyyteen huudan ja kysyn, missä Herrani oot. Vakuuletko vai onko vai kaipaus tää kohdallaan? Kun sua seurata väärin, eikö väärin niin tiedä en? Mut tiedän sen, sä lupasit kanssani koko tien. Ihminen ei aina ymmärrä voi, kun hiekassa vain yhdet jäljet näin, vain lupasiko tien näin, yksin sittenkin jäin. Mittaamaton hänen rakkaus on. Hän käsi marssin luon antoi, eli ymmärrän nyt senkin, miksi jäljet yhdet vain näin. Nyt uusin silmin nää kaiken, on usvaan laskenut kasvoitain. Ja rukoilen, et annat sen kärsivällisyyteen. Koetukset ja taakat ja monet haavat luokat kerät. Ne kanssani jaat, ne aikaan on parhaimmillaan. Ihminen ei aina ymmärtää voi, kun hiekassa vain yhdet jäljet näin vain lupasiko. Yksin sittenkin jäi. Mittaamaton hänen rakkaus on. Hän käsi varsin luonantoi, eli kyllä mä nyt senkin, miks jäljet yhdet vain näin. Mittaamaton hänen rakkaus on. Hän käsi varsin luotan toveli, ymmärrät sen nimiks, jäljet yhdet vain näin. Thank you.
Salud.
tosi koskettava laulu kanssa. Tartu käteen Jumala, tartu siihen mikä kestää. Sammuloiste kynttilöiden, tuuli laulaa ikävöiden, hetki kaikkein kaunein kohta, muisto ainoa. Tuuli hiipuu nuotioissa, käsi ystävän on poissa, sisälläsi yksin loppuun asti on paikallaan.